Hei, tänään sauva kävellään. Tuohon mukaan. Sauvakävely on matalan kynnyksen liikuntaa. Tätä voi jokainen tehdä ihan oman kuntonsa ja omien taitojensa mukaan erittäin tehokkaasti. Ja tähän ei tarvitse muuta kuin hyvät lenkkarit, hyvä pari sauvoja, ulkovaatteet sään mukaan ja tämänhän voi aloittaa vaikka suoraan kotiovelta ja voit tehdä tätä ihan missä haluat. Kaduilla, metsässä, luonnossa. Sauvat antaa mukavasti tukea sulle tasapainossa ja samalla ne myöskin keventää painetta polviin ja lonkkiin. Ja kun käytät tehokkaasti ylävartaloa ja sauvoja ja käsiä, on tutkittu, että käytät jopa 30% enemmän energiaa verrattuna tavalliseen kävelyyn. Ja tämähän on myöskin ryhmäliikuntaa. Kannattaa kokeilla muodostaa ryhmä, ehkä kerran viikossa, mennä sinne, josta saa niin kuin ystävien, kavereiden tai muiden ihmisten kanssa mukavan tapahtuman. No ei, sauvakävely on aivan mahtava ulkoilumuoto ja ulkoliikunta muutenkin on aina loistavaa, mutta tähän voi yhdistää sitten totta kai koirat ja näin, mutta ennen kaikkea jos lähtee vaikka luontokohteita katsomaan, niin ei muuta kuin sauvat mukaan ja reippailemaan. Sauvakävelyssä ei tule kauheasti puhelinta katsottua ja se on kyllä kiva. No ulkoilma ja liikunta ja sitten tässä voi lähteä koska vaan, ei ole mitään kelloaikaa milloin pitää lähteä, koska vaan hyvältä tuntuu. Sauvakävelyssä ehkä se paras on, että koko kroppa vähän niin kuin liikkuu pakostakin, kun heiluttelee keppejä, niin saa hyvää liikettä yläkroppaa enemmän. Ja hei, miksi ei? Eiköhän mennä ja lähdetä sauvakävelemään.